pelataan taas Clash Royalea. Joo, ja jos olette tullut justin Finlandiaan, niin tullaan mun oman kläniin Goblin seura. Ja me ollaan päästy Areena 5. Mä oon itse tänne päässyt. Nyt mulla on tää auto, tämmönen pallurajutska, mä tykkään siitä. Tää tulee Witchardi. Se oli Witchardi. Ihan sama mikä se. Ja se on ihan kiva saada tähän alkuun, koska ei ollut vielä. Ja jatkakaa. Tämä. Pekka tuli pari päivää sitten ja sitten meillä löytyy Baby Dragonia ja uusi deck muutenkin ja tämä on toinen akko. No nyt täällä. Mä pääsin tänään tuolla just uudelle levelille. Ei ole vielä pyytänyt kortteja, mutta oho. Juu, muuten just uusi video tuli tubeen. Joka tsekkaa tämän jälkeen. Jakso puuttua siinä kun juttu on merkki. Mennään matsiin. Ei ole tommonenkään häviöt. Sitä on vaan peli. Ja mä oon ihminen. En tiedä. Mutta meillä on täällä goblineita. Sitten on tämmösiä archereita. Se pistää tommosen jos pitäis nyt tehdä. Aloitetaan tämmöset. Mitä? Mä en tiedä oliks tol mitään. No? Oho, se tuleekin jo noin. Saatiin toi naitti pois tuolta. Ohohohoho, mitä nyt laitetaan? Mistä noi? No taitaa olla siinä. Ei oikein mitään puolustavaa korttia tässä nytten. Meidän torni on hävinnyt sieltä. Ihan se lähti pois. Se lähti pois. Se sanoi itsensä irti pois tästä pelistä. Ei se nyt oikeesti lähte multa. Mitä vitsiä mä oikein selitän? Pistää tohon tommonen. Oon mä joo kohta parantumassa. Että parempaan päin päästä tai mennään. Mutta nyt tuli. Ennen tätä videoa kun mä aloin kuvaa, niin ei ollut yhtään uhaa mulla. Tai silleen ei tullut. Mutta heti kun tuli kuva. Ja mitä nyt käy? Kiva. Eiku. Joo, hoho. Pistää Goblin Balleri. Just, joo. Tosi kiva. Tosi kiva. Joo, tänään Avenkaan pideltiin tässä vähän kiveä väytää. Krootopiassa siis semmonen tässä pitää. Oho. Täällä on mirrori. Ja peli on eka peli täällä videolla. Häviö. No. Well played. Joo, vedetään vielä vaikka. No. Jotain muuta matsia vedetään. 6 levunen. Joo, sille etu, koska mehän ollaan 5 levusia vielä ja just. Pistetään toi. Noin. Sitten pistää baby dragon. Mä vihaan huttei. Sitten pistää vielä tänne. Mä uskon, että tää antaa mun laittaa tänne tän. Sitten
Se keskittyy tohon puoleen vai keskittyykö? Ei niin. Ohoho. Ja meidän toinen torni. Oho, meidän tornikin ottaa helaa siellä. Helaa. Damakea. Ohohohohoho. Ei. Eiku. Niin, ei. Otta. Ja meidän torni on Dan. Tai otti itsensä irti. Ja me tapetaan toi tosta hevon kuuseen. Sitten me otetaan täältä prinssi irti. Taitaa tonne, koska ei me välitetä ehkä noista. Ei ne ois kantin välittä, mutta virheitä sattuu aika paljon. Ja nyt mitä toi? Toi ärsyttää, tulla tuonne. Sitten pistää tonne. Pistetään tähän. Ohohoho, sieltä tulee kovemmat. Sitten pistetään tänne. Meidän torni on done. Kattokaa nyt. Jes, kiitos. Nyt alkaa mennä liian pahaksi. Oho. Kiva, häviö tuli. No, eikä noi. Tuolla on tommosta. Katsotaan nyt ollaan. Ei ollut vielä onneksi tippumassa, mutta tää video jäi vähän lyhyeksi ja tää ei tuu varmaan heti tänään, mutta elikkä tulkaa Clanin Goblin seura parhaana tällä Hannes on mun toinen käyttäjä. Täällä on tämmönen dekki. Ei oo skärmiarmi tai skelearmi. Ihan sama, mutta tää video tässä. Tykätkää, jos tykkäsitte. Kommentoikaa, tilatkaa ja Instagrami on tämä. Mun Insta on Kakenoshauskaa, ei, Kakenosofficial ja Snapchat on pelkkä Kakeno, mutta se olisi tältä erää. Moro!